Meillä on monia tämmöisiä tutkimuksen kannalta arvokkaita sosiaali- ja terveydenhuollon tietovarantoja Suomessa. Ensinnäkin tietysti osana sitä potilas- ja asiakastyötä syntyy potilasasiakirjoja ja sosiaalihuollon asiakirjoja. Sitten meillä on tämmöisiä uusia kansallisia sähköisiä keskitettyjä tietojärjestelmäpalveluita, niin kuin sähköinen resepti ja sähköinen potilastiedon arkisto. Ja sitten meillä on tämmöisiä perinteikkäitä tutkimus- ja tilastointirekistereitä, niin kuin valtakunnallinen syöpärekisteri tai hoitoilmoitusrekisteri. No nyt se pääsääntö on se, että sosiaali- ja terveydenhuollon tiedot on salassa pidettäviä. Ja sitten on myös toki niin, että itse asiassa nämä kaikista arvokkaimmat tutkimusaineistot meidän alalla on usein myös arkaluonteista henkilötietoa. Siitä huolimatta, että toki ne suorat tunnistetiedot on siellä usein kryptattu ja poistettu niin, että ketään yksittäistä henkilöä ei voida tunnistaa. Tämä tarkoittaa sitä, että sovelletaan salassapitosäännöksiä ja sovelletaan henkilötietolakia. No, meidän laki kuitenkin mahdollistaa nykyisinkin tietojen tutkimuskäytön tutkittavan suostumuksella, lainsäännöksen nojalla tai sitten tämmöisellä erillisellä käyttöluvalla, joka voidaan antaa määräajaksi tieteellistä tutkimusta varten. Ja silloin edellytyksenä on, että sen henkilötietojen käsittelyn pitää perustua asianmukaiseen tutkimussuunnitelmaan, pitää olla tutkimuksesta vastaava johtaja tai siitä vastaava ryhmä ja monia muitakin semmoisia asioita on, joita tutkijan täytyy tässä meidän alalla tietää, kun hän käsittelee näitä asiakirjatietoja.